Työsuhdepyöräily on kasvanut huimaa vauhtia, mikä on nähtävissä työsuhdepyöräilijöiden ohittaessa työsuhdeautoilijoiden määrän. Eiköhän oteta selvää, mistä on kyse ja millaisia vaihtoehtoja on tarjolla. Kertoisitko, mikä on GoByBike ja mitä te teette? Me ollaan työsuhdepyörä yritys ja autetaan työnantajia tarjoamaan tämä verovapaa pyöräetu heidän työntekijöille. Tehdään niin kuin tosi helpoksi tämän edun tarjoaminen työnantajille ja sitten sen käyttämisestä niin kuin työntekijöille yksinkertaista. Et voi valita ihan minkä tahansa pyörä itse haluaa. Ja me halutaan myös tehdä niin kuin pyörän myymisestä suomalaisille niin kuin pyöräliikkeelle tosi helppoa. Kuinka moni suomalainen hyödyntää tällä hetkellä työsuhdepyöräetua? Tällä hetkellä semmoinen 85 000 suomalaista käyttää tätä pyöräetua. Tämän vuoden lopulla olisi semmoinen 150 000 työsuhdepyöräilijää ja ensi vuoden lopulle semmoista 250 000 työsuhdepyöräilijää meidän niin kuin ennustemalli tällä hetkellä näyttää. Voiko työsuhdepyörää hyödyntää muuten kuin työmatkoihin? Itse asiassa yleisempää kuin sitä työmatkakäyttöä, niin ihmiset hankkii näitä pyöriä ihan niin kuin kuntoiluun. Se on se yleisin tapa. Ja itse asiassa vasta toiseksi yleisin käyttötapaus on se, että kuljetaan sillä pyörällä töihin. Miten työsuhdepyörän siirto tapahtuu, jos työntekijä vaihtaa työnantajaa ja onko siirto ylipäätään niin kuin mahdollista? Pyörä liikkuu sen työntekijän mukana sinne uudelle työnantajalle. Se siirtäminen on tosi helppoa. Et siinä on ehkä se tärkeä juttu on, että kun sitä uutta työsopimusta tekee ja allekirjoittaa, niin muistaa sille uudelle työnantajalle vaan sopii siitä siirrosta. Ilmoitus meille, niin me saadaan se pyörän sopimus siirretty uudelle työnantajalle ja sitten se jatkuu ihan samalla tavalla kuin aikaisemminkin. Miten työsuhdepyöräedun taloudellinen hyöty lasketaan ja miten veroprosentin muutos vaikuttaa sitten säästöihin? Se mitä tässä tapahtuu, niin tämä pyöräetu on verovapaata tuloa. Eli kun ottaa pyöräedun käyttöön, niin sun verollinen tulo pienenee satasella ja siihen tilalle tulee 100 euroa kuukaudessa sitten tämmöistä verovapaata tuloa. Silloin sun veroprosentti pienenee. Se säästö on aika merkittävä, semmoinen keskitulonen, se säästää pyörähankinnasta kaikki kustannukset huomioiden, 25-30%. Se muuttuva tekijä on se pyörän vuokra-aika, eli mitä kalliimpi pyörä, sitä pidempi se vuokra-aika on. Ja työnantaja maksaa tästä, niin kuin jos ottaa tämmöisen palveluntarjoajan kautta, niin kuin vaikka meidän kautta, niin tämmöistä palvelumaksua, joka on 15 euroa kuukaudessa per vuokrattu pyörä. Eli sillä sitten me hoidetaan se kaikki hallinnointi ja tehdään tämä tosi helpoksi työnantajalle. Onko työsuhdepyörän lunastaminen itselle mahdollista? Käytännössä aina, kun se vuokrakausi päättyy, niin se lunastetaan itselle ja se lunastushinta on 5% siitä alkuperäisestä hankintahinnasta. No, minkälaisia pyöriä tyypillisesti hankitaan työsuhdepyöräksi? Todella monenlaisia. Niin kuin sanoin, niin ihan mikä tahansa pyörä kenenkin tarpeeseen sopii. Et semmoinen määrittely tässä on, että pitää olla 2 rengasta ja polkimet tai käsin pyöritettävät kammet. Et kaikki, mikä siihen sisältyy, niin voi hankkia. No löytyykö kiinnostavia pyöriä? Joo, kyse pari mallia oli. Mitä mun tarvitsisi seuraavaksi tehdä, jos mä nyt haluan tästä työsuhdepyörän? No ihan ekaksi pitäisi tsekata, että onko sulla työnantaja jo tarjoaa tämän edun. Ja sit kun se on kunnossa, niin ei muuta kuin gobybike.fi-osoitteeseen. Käyt rekisteröitymässä, saat käyttäjätunnukset, otat sen mukaan ja meet pyöräliikkeeseen. All right, kiitti. Ole hyvä. No niin, moro. Moro. Moi. Moikka. Mulla olisi toi GoByBiken työsuhdepyörä oikeus. Olisin yes. Sellaista tullut kattoa. Musta teillä on se käyttäjätunnus valmiina, niin katsotaas. Kiitos. Minkä tyyppistä pyörää oot etsimässä? No mä ajan aika paljon kaupunkialueen, mutta sit myös jonkun verran metsässä. Tuolta löytyy just siihen näiden kahden väliin menevä Focuksen Aventura 2. Pystyy ajaa kaupungissa. Helppoja maastopolkuja kesällä, talvella. Saksalainen pyörä, missä Bossin sähköjärjestelmä. Kuukausihintaa se 100 euroa ja se on se 4 vuotta. Tämä voisi olla, vaikuttaisi aika hyvältä. Jes. Mennäänkö katsomaan lisävarusteita sitten? Joo. Joo. Täältä. Eli täältä löytyisi kypärää, löytyy perinteistä, löytyy sähköpyöräkypärää. Olisiko minkä tyyppinen? Noin ylärivi voisi olla. Otetaan sieltä toi L-kokoinen. Tuolta löytyy peili, jos haluat katsoa, miltä se näyttää. Joo, tää on aika hyvä. Ja oliks kypärä niin, että kypärä kuuluu? Kypärä voi ottaa jo mukaan niin, siihen. Mukaan joo, kyllä. Pukku menee kans, katsotaanko niitä seuraavaksi. Joo, totta. Suosittelen tämmöstä taittolukkoa. Okei. Okay. Sen saa pyörää helposti kiinni.
kulkee mukana. Joo. Täyttää vaatimukset lukon osalta, mitä pitää olla. Joo. Ja otetaan sen, niin pysyy pyörä tallessa. No niin. Miten homma etenee tästä? Homma etenee niin, että teen tilauksen tuonne K-paikille. Joo. Ja he lähettää sulle sitten sähköpostiin sopimuksen allekirjoitettavaksi. Okei. Okay. Pari päivää menee, saadaan se XL-kokoinen teille kasattua ja sitten sen jälkeen kova ajo. Selvä, no tää oli helppoa. Verovapaan pyöräilyn avulla voi hankkia itselleen unelmien pyörän ilman, että tarvitsee maksaa sitä kerralla. Etu mahdollistaa pyörän maksamisen erissä suoraan palkasta, jolloin luvassa on selkeä säästö ja mukavia pyöräilykilometrejä. Lue lisää osoitteessa teknavi.fi.